on tämmönen, mitä parahin tuota, niin ajokeli ei ole kuin semmoiset 10-15 senttiä lunta ja kaikki puut saatana on kallellahan tielempää. Ratti on tämmönen, että vaikka kuinka kääntää, niin auto menee suoraan. Se on tämmönen 40 kilometrin tuntin nopeus, aivan sopiva tämmöselle kelille. Tuli tässä Kokkolassa käytössä. Vähän sen tuota niin. Oli ainakin tää alakupuolisko mielenkiintoista, sitten kun pääsi vähän isommille teille, niin uskalsi jo melkein täyttä vauhtia ajaa, mitä saa. Silti 70 kovempaa oikein tohtinut päästä. Koko ajan ihmisiä tuli vasta. Voi vittu, nyt satana auto. Siihen vaan raiteisiin, niin menee niinku junaa kiskoon. Voi vittu. Pärkälä, nyt meni lakkapinta vittu. Sitä ei lakata, siinä on sitä tuulien. No oikein hyvä, kun mulla epätasaisesti jarruttaa vielä nuo takajarru, kun toiselta puolelta tämä rummu ja ne palaat tuota, niin puhistii siitä pölypaskasta ja oikein rautaharjalla karheisiin hyväksi, niin nappaa niin, että se on heti tuota niin lukossa renkahat, tai se yksi rengas ja toiselta puolelta niin se on heti kuin lasia se satana jarru palaa siellä ja näin se, mä en tiedä missä kunnossa en minä ostaa vaan, mutta kuitenkin ei ole tuota niin uuden karheassa kunnossa. Kuuatetaan vähän ovelisaa ja vähän karstoi pihalla. Ai. Jokuhan voi sanoa, että miksi mulla ei toimi ykkös- ja kakkosvaihe ei toimi tuossa puhaltimessa ollenkaan. Että mä sulakkehin ja kahtelin, kun mä ajattelin, että onko se niinku kahdessa osassa ne vaihteet siinä, mutta ei siinä ole keksin, että mikä siinä voisi olla. Että ja tässähän olisi selvä, että jos siitä yksi vaihe on vaan mennyt pimiäksi, niin se olisi tuota niin se vastus siellä, joka säätää se tuuletti tai tuon puhaltajan nopeuden. Niin, mutta mikähän siellä voisi olla vikana, että onko se siinä, onko se virtapuolessa, joka tulee sisälle vikaa vai virtapuolessa, joka tulee ulos vikaa, että mä oon kyllä tuota kytkintä runkanut niin paljon, että ei se tuota, niin jos se olisi huono kontakti, niin kyllä se vähän se inahtas, kun nitkuttelee, mutta ei mitään. Sehän voi olla, että siinä on jonkunlaisella metallikiskosta ottaa ykkös- ja kakkosvaiheessa vaihteeseen ja siihen menevä johto on lähtenyt vaan irti tai jotain muuta tämmöistä. Joo, vielä on navetassa valot, joo. Ei oo sähkökkää mennyt. Nyt on tämmöstä kuivaloista lunta, niin kun tuossakin näkyy tuo, ei tähän kamera saa kyllä näe, mutta tuossakin menevä sähkölinja, niin se näkyy ihan hyvin. Jumalauta! Ei saatana. No niin, oi saatana, sehän nappas pitoa ja lähti vielä liikkumaan. Taittuu. Hei, ui, ja kotona. Tai itse sen kummaa, palaillaan.